Pamakin tässä moi. Jos esitetäänpäs vähän elokuvia, mitä tuli eilen pöydältä ostettua. Eli eilen pöydältä oli ostettu paljon elokuvaa, eli mennäänpäs suoraan esittelyihin. Tuolle eilen tuli ostettu tämmönen kuin Pablo Apollo Kutunsnest, eli yksilön sivullinen Kämpäsän. Sattilossa näyttelee pääosaa. Ja sitten on The Accountant. Ben Affleck on tässä pääosassa. Nämä kaksi tuli ostettu eilen. Joo, eikä sinäistä oli paitsi läppäkin, mitä tuli ostettua. Olette nähnyt jommankumman näistä. Pistää kommenttia ja mielipiteitä. No, tämä oli taas tällä kertaa tässä, ensi videoon. Ja moikka!